Kiitos, että valitsit rinnakkain istuttavan Can-Am Mönkijän. Tervetuloa katsomaan turvallisuus-DVDtä. Tämä DVD on tiivis turvallisuustietopaketti. Uutena rinnakkain istuttavan Can-Am Mönkijän käyttäjänä pääset nauttimaan jännittävästä ajoneuvosta, jossa sinulla voi olla matkustaja vierelläsi ja ajoneuvomallin mukaan jopa 2 takana. Katso tämä DVD ennen kuin lähdet ajamaan mönkijällä. Näiden ohjeiden laiminlyönti voi johtaa vakaviin vammoihin tai jopa kuolemaan. Tutustu myös käyttäjän käsikirjaan ja noudata sen ohjeita. Pidä se aina mukana ajoneuvossasi. Lue myös ajoneuvon turvakilvet ennen kuin lähdet ajamaan. Näin turvaohjeet pysyvät mielessäsi. Rinnakkain istuttavien ajoneuvon ajamiseen liittyy vaaroja, kuten kaikkien muidenkin ajoneuvojen käyttöön. Siksi onkin erittäin tärkeää, että hankit riittävät tiedot ja taidot, jotta pystyt hallitsemaan ajoneuvosi kaikissa tilanteissa. Sinun täytyy myös tuntea kaikki ajoneuvon käyttöominaisuudet ja rajoitukset. Yksi rinnakkain istuttavan Can-Am Mönkijän ominaisuus on, että se on useampia mönkijöitä leveämpi. Jos olet tottunut ajamaan tavallisella mönkijällä, pidä aina erityisesti mielessäsi tämä lisäleveys. Noudata lakeja ja määräyksiä, kun ajat yleisillä paikoilla. Aloita ajoharjoittelu vaarattomalla muulta liikenteeltä suljetulla alueella ja kehitä taitojasi tekemällä käsikirjan harjoituksia. Tästä lisää myöhemmin tällä DVD:llä. Virallinen koulutuskin on hyödyllistä, joten suosittelemme ajotuntien ottamista. Rinnakkain istuttava mönkijä on erityyppinen maastoajoneuvo. Se eroaa rakenteeltaan muista maastoajoneuvoista. Tässä osiossa esittelemme ominaisuudet, joiden vuoksi sen käyttö eroaa muista ajoneuvoista. Tätä ajoneuvoa käsitellään eri tavoin. Mönkijä voi kaatua tai pyörähtää ympäri äkillisistä liikkeistä, kuten jyrkistä käännöksistä tai vain rinteessä poikittain ajamisesta, tai jyrkkiä mäkiä tai esteitä ylitettäessä. Älä luule, ettei ajoneuvo voi pyörähtää ympäri tai kaatua. Sinun on tunnettava ajoneuvosi rajat eri ajo-olosuhteissa. Älä kokeile liikkeitä, jotka voivat olla vaaraksi sinulle, matkustajille tai sivullisille. Aja varovasti kun käännyt ja hidasta ennen käännöksiä. Älä käännä ohjauspyörää liikaa tai liian nopeasti nopeuteesi ja ympäristöösi nähden. Vältä yhtäkkistä tai kovaa kiihdytystä aina kääntyessäsi, myös lähtiessäsi kääntymään pysähdyksistä tai hiljaisella nopeudella. Älä koskaan tee mitään pyörimis-, tai muita stunt-temppuja. Vältä päällystettyjä teitä. Tämä ajoneuvo on tarkoitettu vain maastokäyttöön. Jos joudut ajamaan päällystetyllä tiellä, aja hiljaa ja käänny asteittain. Can-Am Mönkijä sopii parhaiten päällystämättömille alustoille, kuten hiekalle tai pehmeään tai tiukkaan tallottuun maastoon. Päällystetyllä tiellä ajaminen voi haitata ajoneuvon käsittelyä ja hallintaa, ja voit yllättäen menettää sen hallinnan. Lumessa tai muilla vähäisen kitkan alustoilla ohjaus ei reagoi yhtä nopeasti ja tarkasti. Jarrutusmatkat pitenevät ja kiihtyminen hidastuu. Rinnakkain istuttavassa Can-Am Mönkijässä on 2 tai 4 istuinta ajoneuvon mallin mukaan. Kullakin istuimella on turvavyö, sivuverkko, olkasuojus ja kädensijat, jotka auttavat pysymään ohjaamossa. On erittäin tärkeää, että kaikki kyydissä olijat kiinnittävät aina turvavyönsä ja sivuverkon ennen liikkeelle lähtöä. Lisäksi heidän on oltava kokonaan ohjaamon sisällä. Kuljettajan on pidettävä ohjauspyörästä tiukasti molemmin käsin, laitettava vasen jalka jalkatuelle ja nojattava selkänojaan. Matkustajien on pidettävä kädensijoista tiukasti molemmin käsin, jalat lattialla tai jalkatuilla ja nojattava selkänojaan. Can-Am Mönkijän kaltaisen avoimen ajoneuvon ajamiseen tarvitaan asianmukaiset suojavarusteet. Perussuojavarusteita ovat pitkähihainen paita tai takki, pitkät housut, jotka suojaavat sinua auringolta tai kylmältä sekä raapivilta oksilta ja pensailta,
Tukevat nilkan yli ulottuvat jalkineet, joissa on liukumattomat pohjat. Umpisormiset käsineet, jotka suojaavat sinua tuulelta, auringolta, kylmältä, kuumalta ja lentäviltä esineiltä. Ja ennen kaikkea hyväksytty kypärä, joka suojaa päätäsi ja aivojasi. Ja siinä kunnollinen visiiri, joka suojaa kasvojasi ja silmiäsi lentäviltä esineiltä. Pitkille matkoille on hyvä varata myös sadevarusteet. Kun pysyt kuivana, olosi on mukavampi ja olet valppaampi kuin märkänä ja kylmissäsi. Kuljettajan on pidettävä kätensä, jalkansa ja päänsä aina ohjaamossa kiinnittämällä turvavyönsä ja sivuverkko, pitämällä ohjauspyörästä kiinni ja asettamalla vasemman jalkansa jalkatuelle. Matkustajien on pidettävä kätensä, jalkansa ja päänsä aina ohjaamossa kiinnittämällä turvavyönsä ja sivuverkko, pitämällä kädensijoista tiukasti ja asettamalla jalkansa jalkatuille. Jos ajoneuvo kääntyy kyljelleen, niin ohjaamon ulkopuolella oleva ruumiinosasi voi murskautua jäädessään esimerkiksi korin alle. Älä koskaan yritä estää mönkijää kaatumasta kädelläsi tai jalallasi. Älä koskaan tartu koriin ajaessa. Jos ajoneuvo tuntuu kallistuvan tai kaatuvan, pidä molemmat kädet tukevasti ohjauspyörässä tai kädensijoissa ja varaudu kaatumiseen. Rinnakkain istuttavien ajoneuvojen ajamiseen liittyy vaaroja, kuten kaikkien muidenkin ajoneuvojen käyttöön. Siksi onkin erittäin tärkeää, että hankit riittävät tiedot ja taidot, jotta pystyt hallitsemaan ajoneuvosi kaikissa tilanteissa. Sinun täytyy myös tuntea kaikki ajoneuvon käyttöominaisuudet ja rajoitukset. Ota ennen jokaista ajokertaa huomioon niin maasto-olojen kuin säänkin aiheuttamat vaarat. Voit vähentää niille altistumista, kun käytät harkintakykyäsi sekä taitojasi ja olet valpas aina ajaessasi. Kuljettajana sinun on oltava vähintään 16-vuotias ja sinulla pitää olla asianmukainen ajokortti. Etkä saa lähteä ajamaan alkoholin tai huumaavien aineiden vaikutuksen alaisena tai väsyneenä. Matkustajien on pystyttävä pitämään kiinni kahvoista ja pitämään jalkansa lattialla nojatessaan selkänojaa vasten. Matkustaja ei saa olla alkoholin tai muiden huumaavien aineiden vaikutuksen alainen. Myös huolellinen suunnittelu ja valmistautuminen vähentävät riskejä. Hyvällä suunnittelulla voit usein välttää tilanteet, joihin ajotaitosi ei riitä. Valmistautumiseen kuuluu myös ajoneuvon säännöllinen huolto. Sen pitäminen hyvässä kunnossa ja sen tarkastus käyttäjän käsikirjassa neuvotulla tavalla ennen jokaista ajokertaa. Nyt tutustumme mönkijän hallintalaitteisiin. 1. Ohjauspyörä. Pidä molemmat kädet ohjauspyörässä, mutta älä kierrä peukaloitasi sen ympärille. Ohjaa mönkijää kääntämällä ohjauspyörää haluamaasi suuntaan. 2. Kaasupoljin. Kaasupoljin on oikeanpuoleinen kahdesta lattialla sijaitsevasta polkimesta. Säädä nopeutta oikealla jalallasi. Kiihdytä painamalla poljinta hitaasti. Hiljennä nostamalla jalkaa polkimelta. Jousi palauttaa polkimen alkuasentoon, kun otat jalkasi kokonaan pois siltä. 3. Jarrupoljin. Käännän mönkijän jarrutusjärjestelmä toimii samalla tavalla kuin auton. Jarrupoljin on vasemmanpuoleinen kahdesta lattialla sijaitsevasta polkimesta. Hiljennä mönkijän vauhtia tai pysäytä se painamalla jarrupoljinta oikealla jalallasi. Paina jarrua vähän kerrallaan, niin löydät kussakin maastossa tarvittavan jarruvoiman. Varo jarrujen lukkiutumista. Se saa sinut menettämään mönkijän hallinnan. 4. Vaihdevipu. Käytä keskikonsolissa sijaitsevaa vaihdevipua oikealla kädelläsi. Sillä vaihdetaan vaihteiston asentoa. Varmista, että mönkijä on täysin pysähtynyt ja että jarru on painettuna alas ennen kuin käytät vaihdevipua. Mönkijäsi vaihdekuvio on P, R, N, H ja L. P on pysäköintivaihde,
Pysäköintiasento lukitsee vaihdelaatikon, mikä estää ajoneuvon liikkumisen. Vaihdevivun on oltava pysäköintiasennossa aina, kun mönkijä ei ole käynnissä. Aseta vaihdevipu P-asentoon aina ennen kuin tulet pois mönkijästä. Mönkijä voi liikkua, ellei vaihde ole pysäköintiasennossa. R on peruutusvaihde. Rinnakkain istuttavassa mönkijässä on peruutusvaihde, joten voit peruuttaa sillä helposti. Peruuta kuitenkin aina varovasti. Varmista aina, ettei takana ole mitään eikä ketään, ja paina kaasua vähitellen. Älä tee peruuttaessasi äkkinäisiä ohjausliikkeitä. Mönkijä voi kaatua tai voit menettää sen hallinnan. Katso tarkemmat peruutusohjeet käyttäjän käsikirjan peruutusosiosta. N on vapaa vaihde. H on nopea ajonopeusalue eteenpäin. Käytä sitä ajaessasi normaalinopeuksilla. L on hidas ajonopeusalue eteenpäin. Käytä sitä, kun esimerkiksi vedät peräkärryä tai kun kuorma on muuten raskas tai tarvitset paljon vääntöä pienillä nopeuksilla. 5. Virtalukko. Virtalukko sijaitsee etupaneelissa ja siinä on 3 asentoa. Kun laitat avaimen siihen, se on asennossa 1 off. Kun käännät avainta 1 pykälän oikealle, virta ja valot kytkeytyvät päälle ja voit käynnistää moottorin. Tämä asento on 2 on plus valot. Seuraava pykälä oikealle on asento 3. Se on muuten sama kuin edellinen, mutta valot eivät pala. Kun haluat sammuttaa moottorin, käännä virta-avain off-asentoon. Mönkijässä on 2 erilaista avainta. Normaali harmaa avain rajoittaa mönkijän enimmäisnopeutta, tehoa ja vääntöä. Se sopii kuljettajille, jotka eivät tarvitse mönkijän koko tehoa. Suosittelemme sitä erityisesti kokemattomille kuljettajille. Mustalla tehoavaimella pääset hyödyntämään moottorin koko tehon. Lisävarusteena mönkijään on saatavana myös oranssi työavain. Se rajoittaa mönkijän tehoa ja sopii siten esimerkiksi rakennustyömaakäyttöön. Käytitpä mitä tahansa avainta. Mönkijä voi kaatua, voit törmätä tai menettää ajoneuvon hallinnan, mikä voi aiheuttaa vakavan loukkaantumisen tai jopa kuoleman. 6. Moottorin käynnistyspainike. Moottorin käynnistyspainike on virtalukon oikealla puolella. Käynnistä moottori painamalla painiketta ja pitämällä sitä painettuna. Kun moottori on käynnistynyt, vapauta painike. 7. Sport-valitsin. Sport-valitsin sijaitsee etupaneelissa oikealla. Kun sporttila on valittuna, kaasu reagoi nopeammin. 8. Kauko- ja lähivalokytkin. Kauko- ja lähivalokytkin sijaitsee etupaneelissa vasemmalla. Kun säädät valojen voimakkuutta, virtalukon pitää olla asennossa 2. 9. 2- tai 4-vetovalitsin. Valitsin sijaitsee etupaneelissa valokytkimen vieressä. Paina jarrua ja pysäytä mönkkiä ennen kuin käytät tätä valitsintaa. Kun valitset 2-vetotoiminnon, vain molemmat takapyörät vetävät. 10. Ohituskytkin. Ohituskytkin sijaitsee keskikonsolissa vaihdevivun vieressä. Ohituskytkimellä ohitetaan moottorin nopeuden rajoitin peruutettaessa. Suorita ajoa edeltävät tarkastukset ennen jokaista ajokertaa varmistaaksesi, että mönkijä on kunnossa. Näin havaitset osien kulumiset ja muut viat ennen kuin ne aiheuttavat ongelmia. Ota tavaksesi suorittaa tarkastukset ennen jokaista ajokertaa, samalla tavoin kuin katsot säätiedotuksenkin ennen päivän mittaiselle matkalle lähtöä. Korjaa kaikki havaitsemasi puutteet. Ota tarvittaessa yhteyttä valtuutettuun Can-Am jälleenmyyjään. Aloita tarkastus kävelemällä mönkijän ympäri. Aloita renkaista ja varmista, ettei niissä ole vaurioita. Tarkista seuraavaksi renkaiden ilmanpaine mönkijän mukana toimitetulla painemittarilla. Suosituspaineen suhteessa kuormaan löydä turvakilvestä. Älä koskaan aseta painetta alle vähimmäisarvon. Liian tyhjät renkaat voivat irrota vanteistaan. Kun olet tarkastanut renkaat, tarkasta pyörät ja mutterit silmämääräisesti.
Yritä kiertää jokaista pyörän lukkomutteria käsin varmistaaksesi, etteivät ne ole löysällä. Katso seuraavaksi mönkijän alle varmistaaksesi, ettei maassa näy nestevuodoista kertovia tahroja. Katso, että eturistikkosarja on puhdas ja poista roskat. Tarkasta vetoakselin maljojen ja suojuksen kunto. Varmista, että matkatavarat on kuormattu ja kiinnitetty kunnolla. Varmista, ettei mönkijän enimmäispainoraja ylity missään tavaratilassa ja että kokonaispaino on sallituissa rajoissa. Varmista sitten, että takaluukut ovat kunnolla kiinni ja että kuormalava on lukittu. Jos olet liittänyt mönkijäsi peräkärryn, varmista, että se on kunnolla kiinni ja etteivät kuorman tai aisan enimmäispainot ylity. Varmista, että istuimet ovat kunnolla kiinni. Työnnä sitten virta-avain virtalukkoon ja käännä se asentoon 2, niin valot syttyvät. Varmista, että mittaritauluun tulee virta ja sen testaus on käynnissä. Kävele nyt mönkijän ympäri ja varmista, että etu- ja takavalot, vilkut ja heijastimet ovat puhtaat ja toimivat. Kytke sitten kauko kautta lähivalot päälle ja varmista, että etuvalot palavat edelleen. Tarkista turvavyöt ja sivuverkot ja niiden kiinnitys. Nyt on aika pukea kypärä päähän ja kokeilla ajovarusteita. Paina kaasupoljinta useita kertoja varmistaaksesi, että se toimii kunnolla ja palaa vapaalle, kun vapautat sen. Ellei palaudu, älä käynnistä moottoria, vaan vie mönkiä korjattavaksi. Jos kaasupoljin toimii hyvin, paina jarrupoljinta varmistaaksesi, että se ottaa kunnolla vastaan ja että se palaa alkuasentoon, kun vapautat sen. Käynnistä nyt moottori painamalla käynnistyspainiketta. Tarkista polttonesteen määrä ja katso, ilmestyykö mittaritauluun viestejä. Käännä virta-avain virtalukossa off-asentoon. Moottorin kuuluu sammua. Käynnistä moottori uudelleen. Varmista, että ohjaus toimii moitteettomasti, kääntämällä ohjauspyörää edestakaisin useita kertoja. Aja nyt hitaasti muutama metri eteenpäin varmistaaksesi, että kaikki osat pääsevät liikkumaan vapaasti ja normaalisti. Paina sitten jarrua testataksesi, pysähtyykö ajoneuvo kunnolla. Nyt olet melkein valmis lähtöön. Ennen kuin lähdet ajamaan, tutustu huolellisesti mönkijän kaikkiin ohjauslaitteisiin ja opettele käyttämään niitä valvotulla alueella. Voit tehdä käyttäjän käsikirjan neuvomia harjoitteita. Jos mahdollista, kannattaa käydä virallinen ajokurssi tietojesi ja taitojesi hiomiseksi. Seuraavaksi tarkastellaan suositeltuja harjoituksia lyhyesti. Etsi sopiva paikka, jolla voit suorittaa seuraavat harjoitukset. Tarvitset vähintään 45 × 45 metrin alueen. Alueella ei saa olla esteitä, kuten puita tai kiviä. Kun olet valinnut sopivan paikan, muista kysyä harjoitteluun lupa alueen omistajalta. Käydään nyt lyhyesti läpi harjoitteet, jotka sinun on hyvä tehdä. Käännöksissä tapahtuu eniten onnettomuuksia. Mönkijä lähtee luisuun tai pyörähtää helpoimmin ympäri, jos teet käännöksen liian jyrkästi tai liian kovalla vauhdilla. Hidasta vauhtia aina ennen käännöstä. Opettele ensin kääntymään loivasti oikealle erittäin hiljaisella vauhdilla. Vapauta kaasu ennen kuin alat kääntyä ja paina taas kaasua hitaasti kääntyessäsi. Toista tämä, mutta pidä nyt kaasu tasaisena koko kääntymisen ajan. Lopuksi tee sama kiihdyttämällä hitaasti. Huomaa, miten mönkijä reagoi kaasutustapoihin. Vapauta kaasu ennen mutkaan tuloa, niin kääntyminen on helpompaa. Tunnet, kuinka sivuttaisvoima kasvaa nopeuden mukana ja ohjauksen vaikutuksesta. Sivuttaisvoima on pidettävä mahdollisimman pienenä, jottei mönkijä pyörähtäisi ympäri. Harjoittele tätä tekemällä U-käännöksiä. Lähde liikkeelle hitaasti. Käännä sitten ohjauspyörää vähitellen oikealle, kunnes olet tehnyt U-käännöksen.
Toista erilaisin ohjausliikkein ja koko ajan erittäin hiljaisella nopeudella. Kuten jo aikaisemmin neuvottiin, älä aja päällystetyillä teillä, koska mönkiä käyttäytyy silloin toisin ja ympäripyörähtämisen vaara kasvaa. Seuraava vaihe on tärkeä, koska sinun täytyy tottua käyttämään jarrua. Paina jarrupoljinta voimakkaasti mönkiän liikkuessa, niin opit tuntemaan sen jarruvoiman. Tee se ensin hitaalla nopeudella ja lisää sitten nopeutta. Viimeisessä harjoituksessa opetellaan peruuttamaan. Hae tuntumaa siihen, miten mönkiäsi reagoi ohjaukseen peruutettaessa. Tee tämä harjoite aina hiljaisella nopeudella. Nyt kun osaat käynnistää mönkiän, sinun pitää opetella pysäyttämään sen nopeasti hätätilanteessa. Aja hitaasti ja käännä virta-avain off-asentoon. Näin opit, miten mönkiä käyttäytyy, kun moottori sammutetaan ajaessa. Esteiden, kuten kaatuneiden puiden ja kivien ja syvien urien ylittäminen on vaarallista. Vältä sitä. Mönkiä reagoi erilaisiin esteisiin eri tavalla, joten ole erittäin varovainen. Lähesty estettä hitaasti. Anna vähän kaasua etupyörien koskettaessa estettä ja vapauta kaasu, kun etupyörät ovat ylittäneet esteen. Jos tiedät osuvasi esteeseen vain toisella etupyörällä, älä kaasuta. Anna ajoneuvon ylittää este omalla vauhdillaan. Älä koskaan ylitä vettä, joka ylettyy mönkijän lattian yli. Liian syvä veden ylitys voi aiheuttaa loukkaantumisen ja vahingoittaa moottoria. Lisäksi mönkijän renkaat ovat niin kannattavat, että ajoneuvo voi nousta kellumaan. Tämä on erityisen vaarallista nopeasti virtaavassa vedessä. Ennen kuin ryhdyt ylittämään vettä, pysäytä mönkiä ja nouse tarkistamaan syvyys. Vältä jyrkkiä mäkiä. Jos olet varomaton, ajoneuvo voi pyörähtää ympäri ajaessasi jyrkkää mäkeä ylös tai alas. Kun lähdet ajamaan ylämäkeen, aja mäki suoraan ylös tasaisella nopeudella ja vältä kiihdyttämistä minimoidaksesi kaatumisvaaran. Jos rinne on liian jyrkkä, pysähdy ja peruuta alas painamalla jarrua vähän kerrallaan. Älä koskaan aja alamäkeä vaihdevapaalla. Poikittain pitkin mäenrinnettä ajaminen on yksi vaarallisimmista asioista, mitä mönkijällä voi tehdä. Vältä sitä mahdollisuuksien mukaan. Jos sinun on pakko ajaa poikittain mäenrinnettä pitkin, aja hitaasti, äläkä tee äkkinäisiä liikkeitä. Rinnakkain istuttava kännänmönkiä on suunniteltu kantamaan kuljettajaa ja ajoneuvomallin mukaan 1–3 matkustajaa. Älä kuljeta matkustajia ennen kuin olet ajanut yksin erilaisissa oloissa ja osaat käsitellä mönkiääsi taitavasti. Älä ota kyytiin matkustajaa, jonka taidot tai arvostelukyky eivät mielestäsi riitä keskittymään ja varautumaan erilaisiin tilanteisiin. Katso turvakilvestä mönkijän kokonaispainorajoitus. Siihen lasketaan kaikkien kyydissä olijoiden, kuorman, aisan ja varusteiden paino. Painavien kuljettajien pitää olla erityisen tietoisia painorajoituksista. Älä koskaan kuljeta enempää matkustajia kuin mille ajoneuvo on tarkoitettu, vaikkei enimmäispaino täyttyisikään. Matkustajan on turvavyön kiinni ollessa yletyttävä istumaan selkä kiinni selkänojassa siten, että hän pitää molemmin käsin kiinni kädensijoista ja hänen jalkansa ovat tukevasti lattialla tai jalkatuilla. Matkustaja ei saa olla alkoholin tai muiden huumaavien aineiden vaikutuksen alainen. Varmista, että matkustajilla on asianmukainen vaatetus. Sekä kuljettajan että matkustajien on käytettävä asianmukaisia suojavarusteita, erityisesti kypärää. Varmista ennen liikkeelle lähtöä, että kaikki matkustajat kiinnittävät sivuverkon ja turvavyön, tarttuvat kädensijoihin ja pitävät jalkansa lattialla tai jalkatuissa koko matkan ajan. Seuraavat tietä, varautuvat töyssyihin ja pitävät aina kätensä ja jalkansa ohjaamossa. Katso, ettei matkustajien ja kuorman enimmäispaino ylity. Liika paino vaikeuttaa kiihdytystä, jarrutusta ja kääntymistä.
Aja aina tavallista hitaammin, kun kuljetat kuormaa. Et pysty pysähtymään yhtä nopeasti kuin täydessä lastissa. Liikapaino lisää ympäripyörähtämisen vaaraa, jos mönkijästä tulee etu- tai takapainoinen. Varmista aina, että kuorma on keskellä, mahdollisimman alhaalla ja tavaratilan etuosassa. Älä koskaan kuljeta matkustajia tavaratilassa tai takaluukuissa. Lukitse tavaratila ja takaluukut ennen liikkeelle lähtöä. Peräkärryn vetäminen vaikuttaa mönkijän käyttäytymiseen, koska se lisää painoa ja muuttaa painon jakautumista. Kytke hitaan ajonopeuden L-vaihde päälle. Aja hiljaa ja hidasta tavallista enemmän ennen käännöksiä. Vältä jyrkkiä käännöksiä. Ne lisäävät kaatumisen ja ympäripyörähtämisen vaaraa. Vältä ajoa mäkisessä tai epätasaisessa maastossa. Muista, että jarrutusmatka on pidempi. Ennen kuin alat vetää peräkärryä, suorita sen ajoa edeltävät tarkastukset. Varmista, että kuorma jakautuu tasaisesti kärryyn ja se on kunnolla kiinnitetty. Jos peräkärry on kuormattu huonosti, voit menettää ajoneuvon hallinnan. Kuormaa tavarat niin, että painopiste tulee mahdollisimman alas. Älä laita kärryyn liikaa tavaraa, vaikka se onkin tilava. Muista noudattaa peräkärryn ja vetokoukun turvakilvissä mainittuja kuorman ja aisan enimmäispainoja. Jos aisaan kohdistuu liikaa painoa, ohjattavuus heikkenee. Jos aisaan taas kohdistuu liian vähän painoa, peräkärry voi käyttäytyä epävakaasti. Käytä aina turvaketjua peräkärryä vetäessäsi. Varmista, että ne ovat kiinni sekä peräkärryssä että vetokoukussa ja että ne menevät ristiin aisan alta. Tässä olivat kaikki tärkeät turvallisuusohjeet, jotka sinun täytyy tietää ennen kuin voit lähteä liikkeelle uudella rinnakkain istuttavalla Can-Am mönkijälläsi tien päälle. Kiitos kun katsoit tämän.